Ja hyvää yötä, aamua, huomenta, mitä ikinä kellon aikaa vietämmekään. Humppa jatkaa taas pitkästä aikaa Northern pelulta. Jos ette edellistä videota kahtonut, niin mä siinä tosissaan hoitelin muutaman jutun. Ja nyt voin sanoa, että Joosepussia lukuun ottamatta olen ottanut kissan nämä varusteet käyttöön. Ja miksi kissa? No, olen kissa-ihmisiä. Plus tämä sininen sävy armorissani hyvin kuvastuu meikäläisen naamioon. Toki omasta mielestäni loppujen lopuksi karhu oli komeampi, koska sillä oli iso lepattava. Mutta toisaalta se oli vähän minusta, että toiset silleen hieman hitahkollainen armori, no tietenkin kun raskas on kyseessä, mutta tämä kissa tietenkin on vähän laadukkaampi ja voisi tässä nyt suoraan kun tässä hölisen kaikkea, niin näyttää mitä kaikkea vahinkoja myös aiheuttamaan, jos näkyy tästä tekstistä yhtään mitään. Joten voisi sanoa, että tästä eteenpäin niin tuun tekemään vain näitä tarinatehtäviä. Paitsi jos sattuu käymään niin, että tulee joku sivutehtävä, joka on tarpeeksi mielenkiintoinen, koska no on sen verran itseäni spoilinut tästä, että kerron. Ahaa! Perhana soikko. Joo. Kuten näette, total playtime. 109 tuntia. Näköjään mun gogi ei oo ihan kaikkea, kun mä olin just sillenkin ilossani ilmoittaa, että nyt alkaa 100 tunti. Mutta, no jaa. Siis Gogin mukaan mä oon pelannut 99 tuntia tätä peliä, niin tämä olisi ollut sinällään erinomainen kuin... No jaa. Pan. No. Rotation. Näin. Ihan nafti. Näköinen, no joo. Läpinät sikseen. Ei muuta kuin... ruvetaan hoitelemaan Nilfgaardin keisarin. Niin. Vois vähän kahtoa, vähän karttaa, että vois silleen tonne jotenkin päästä hiippailemaan. Vois... Cover of Darkness vielä. Ai niin, perse. Eihän tosta pääse. Niin. Tosissaan vetää pienet meditaatio nokkaunet. En kuulu mitään. Oh, perkele. Helvetti. Pääseköhän tästä edes ylikään? Luulisin pääsevä. Vittu kun täälläkään on pitkään aikaan käynyt, niin... No, täällä ainakin on jotain tämän kiven. Ui. Täällä ehkä päästäkin hyvällä tasolla glitsailemalla. Ei! No, tästä nähtävästi tulee... No vittu. Perkele. Mitä? Hitto oli jo silleen, että jotain luuttia olisi ollut, mutta ei. No, mitäs siinä? Siinäkin joku uusi. Oorineita. Joo. Mä edellisen videon totaalisesti... Tämä edellisen ja tämän videon välissä tosissaan tein niin, että mä... Hetkonen. Miten olisi järkevintä? No joo. Dorve Ruinsseista vaan tosta tonne. Tää ei muuta kuin takaisin Blazeen, joten tämä reissu oli vaan turha. Vittu. No hei, menipä peliaikaa. No, pelin sisäistä aikaa siis. Niin tosissaan tässä välissä mä koitin hankkia kaikki nämä varusteet Masterworkkeina, tai mikä tämä nyt onkaan tämän pelin... Ai hitto näitäkin. No, vähän tappeluakin. Niin. Justiinsa nämä Master-tason välineistöt. Vois ehkä hyvällä säkällä saada sen punaisen mutageenin kokeilla. Joo. Haluan punaista mutageenia, kiitos. Onko tosissaan tää punainen mutageeni niin harvinainen, saatana?
Niin, että mä justiinsa yritin saada kaikkea mahdollista itselleni. Niin, kunnon varustukset päälle ja siinä kävi niinkin hauska, että minun koko lähes 20 000 Florenssin omaisuus kului ihan lähes nolliin, että mulla on nyt tonni rahaa. Ja, ei ollutkaan jäniskevennystä täällä. No joo. Alkaa olla jo yö. Sopivasti ja... Jospa ne ei kattois tänne. Seirenin. Minä ajatellut. No. Jospa eivät tulisi takaisin. Vaikka onkin aamu yö. Oho. No susiapa tietysti. Vittu susia. Näin. No ei vittu. No, tapetaan nämäkin. Jos ne vaan uskaltavat enää tulla tänne. En usko, että nuo laivat näkevät minua, joten... Nap time! Ei vedetä. Oh. Jaha. No, on lähestulkoon keskiyö. Ei muuta kuin... rinnettä alas! Näin. Voisi tehdä näinkin tyylikkäästi. Väärä inventaario. Että vetäisisin tätä justiinsa. No joo, en mä tohi pitää henkeäni koko aikaa. Nuotureilla muutenkin on isommat keuhkot kuin normi-ihmisellä ja tietenkin tämä vetäisi tämmösenkin myrkyn sisäänsä, niin... Rehellisyyksien nimissä on vähän sille, että pitääkö välttää hohtopalloa jollain tasolla. It's the Witcher! Emperor's orders! Stand down! Well, fuck. Mitähän tästä nyt pääsee laivaan sitten? No, näin. Tietenkin. No? Hiippailu vähän epäonnistui, mutta no. Vaan epäonnistuiko? No joo. Witcher, what a pleasant surprise. Warm welcome. Thank you, Your Majesty. You should have come with my daughter. Your welcome would have been different. Where is she? Melkein sanon Zerrikania, mutta ollaan. Ei vitsailla hänelle. Close. Close, White Wolf, is what you are to decapitation. Ooh. You're insolent scumbag. because you believe I cannot afford to hurt you. And you're right. Yet that will change one day, when you are no longer indispensable, but disposable. But enough of that. Let's not get ahead of ourselves. What do you want? Fringilla Vigo. Been told you promised Yennefer you'd free her. I can see. I know you're a busy man.
So here's a letter. Ought to refresh your memory about the lodge. Even Yennefer's humblest requests seem like threats. I've always liked that about her. Very well, so be it. Truly prepared to forgive them? Amnesty in exchange for help? I'm prepared to abide by the agreement I made with Yennefer. Didn't answer my question. Nor must I. Joo. Saapa nähdä, puhuukohan hänen keisarillinen korkeutensa sitten totta. Time I was on my way. At last, a point we agree on. Guards, bring me Fringilla Vigo. You may remove her Dimeritian shackles. Tuo on varmaan hyvin epämukavaa. Itse tuon seisoi tommosessa portaakossa. Jalat oli porrasaskelmien läpi, jos ette sattunut näkemään. Farewell. Fringilla. Been a while. The other sorceresses, they're on Ginvale near Ardskellig. We could take a boat. I'm sick to death of boats. And I despise teleports, but have it your way. Let's go. Suhteellisen paljon on joutunut porttailemaan. Meni vidi vego. Triss, where's Yennefer? She'll be here soon, and she's sure to want to talk to you. I don't doubt it. Yes, Jees, Geralt? pystyy tämän kanssakin puhumaan. You look good. For a captive of Emir, is that what you mean? Seems like he's shown you surprising leniency. No interrogations, no torture. Or did you just tell him everything he wanted to know? If I'd told him everything, he'd hardly still need me alive, wouldn't you say? Anyway, we shan't speak of it. I and what concerns me have not been a concern of yours for some time now. Toisaalta on ihan kiintoisaa, kun Nilfgaardin nämä ihmiset tunnetaan hyvin siveellisestä pukeutumisesta ja hyvinkin tämmöisestä no en nyt tiedä onko se tarkka, mutta kuitenkin kuitenkin tämmöisestä tiukasta etiketistä pukeutumisen suhteen. Niin voin kyllä sanoa, että no kyllähän siinä kirjossakin jo silleen, että justiinsa kun ottaa näihin Nilfgaardin velhottarin yhteyttä tää velhottarien loossi, niin So long. Niin vähän alkaa olla silleen vähän vapaamielisemmin pukeutuvia. Onkohan täällä ketään kautta mitään? Pahoittelut, vanhat tavat eivät kuole. Pitää aina olla luuttaamassa, mutta eipä ollutkaan mitään kivaa. Filippoa siellä ja pois. Ja no, nähtävästi tää onkin semmonen tehtävä, että sitä pysty vielä ratkomaan. Onkos tämä siellä yhdessä paikassa? Ahaa! Nice. Pääsen tonnekin tutkimaan ja ehkä mahdollisesti nuo kysymysmerkitkin pääsee. Saapi kun nuo kaksi on selkeästi maan alla. Yes. Prepare to activate. Niin, Filippa. Just wonderful. I say, look at this. Ollut tota havainnut, ellei tuohon ilmestynyt. Let's go. What now? Gonna grow yourself some new eyes, like Vilgefortz did? I remember the moment I killed him. Cultivation wasn't complete. They hadn't grown in fully yet. Looked disgusting, but... I take it your mention of that deviant is purely coincidental. Of course. Also heard of this rich blind dwarf from Mahakam. Had them put 2 sizable rubies in his eye sockets. Couldn't see a damn thing. But word is, it looked pretty tasteful. Hear that?
muista tommosta velho-tyyppiä. Näilläkö on joku oma kieli? Jaha. Lost your nerve? No niin. Drowners were protecting her. Damn, there's a lot. I hope you don't plan to knock about this carrion now. We came here for a reason. Se oli Lesseri, mutta voi ehkä olla. No, hai. Greater. Hitto. Tarvitsen vaan... Kitti on... Hitto. Mä haluan sen punaisen. Että pystyn antamaan entistä enemmän vahinkoa näillä miekoilla, jos saan yhden pienen punaisen vielä, niin saan sitten yhden normikokoisen. So how do we get up the... The stairs? I'll fix them right away. Kiitos, että nuo silmät hohtaa tolleen. Aika hidasta korjausta, mutta kuitenkin. Ready. Let's go. Couldn't help notice the tension between you and Yennefer and Triss. It's very hard on Ciri, I think. There Yritätkö are vihjailla times I don't jotain? actually realize how it looks. Triss plays a big sister to Ciri, but eagerly awaits a chance to hop in bed with you. You and Yennefer play the parents. Yeah, so if you're angling to make it a five-some, there's clearly no room. Vois pistää vähän... mikä se olikaan Kolemin? Ei ollut relikti. Elemental, sehän se oli. Mittäkö nää on vaan pelkkää ensäntejä nämä? No niin. Olet liian hiidas. Ui! Ja näin ehkä saadaan lisää Kolemin sydämiä. Tai sitten ei, mutta täällä oli jotain kasviksia. Eikö niin on sieniä. Hitto. No. Katsotaan ihan peruutta, vaikka onkin varmasti paskamiekka. No juu, paskamiekka. Harmi kun ei voi olla mitään erityishyviä tavaroita, vaan no sinällään. Eikä sille välttämättä mitään mahda. I say, look at... What now? It appears I must do everything for you. See the sentry who seems to be waiting for payment? I'm fresh out of change. Ugh, in blood, not coin. The sentry is Fearlan of the Elven legend. Do you literally read nothing? En. False blood. Vastaisi jotain tommosta. Hei. There you are. Yennefer must have tremendous pull with the Emperor to get him to guarantee the Lodge's safety. What's your take on it? My take? Obviously a leading question. No. Geralt, I'm tired. Let's sit and chat a bit first. Is foreplay that important to you? You'll get to work with the Emperor. Not excited? No. I mean, yes, of course I am. Thus far, the Lodge has oft banked on weak rulers. It's been one of our biggest mistakes. So you're impressed Emir keeps his mages on a short leash? Yennefer's wise to keep you out of politics. I'm afraid you'd not realize which way the wind was blowing if you pissed straight into it. You
You ought to talk to Yennefer. Painfully clear there's unfinished business there. Yennefer's always walked her own path. I'm actually touched she decided to take an interest in matters of the Lodge this time. You don't trust her. So once the hunt's defeated, leave. Find asylum elsewhere. I hear Redania's offering. I'd sooner stick my head in a Zoogl's spiky orifice. Thanks, but I've other plans. This deal with Emir. It's sorceress business. Pick someone else's brain. So she's not told you anything? What about personal plans? Has she mentioned anything? A possible advisory position? Beside a young, promising empress? Stay away from Ciri. She's an adult, Geralt. You keep forgetting. She can decide for herself. So, onward. Onward to glory! No joo. In Ciri's life. No. But you do know we're not a pack of wolves you can just drive away from her with your sword. No, miksi tämä nyt tälleen? And yes, I No niin. can, if the need arises. Mitäs mulla olikaan mielessä? No... Eikö? Jaha. Wait. There's something here. Feel it? No, my medallion. A ridiculous bauble. Don't make me laugh. Tuning into elven magic is just slightly more difficult than sniffing out a malodorous fiend. What's this? Arahan Luma! Boom! Huh? Oh. Yes. That means the Sunstone is here. Don't stand there looking stupid. Try to shift the mirrors. Oh. Daddy. Onkohan ne kysymysmerkit kuinka lähellä? Oho. Perhana. Hitto, onko... Yes. No. Sanotaan näin, että tää on BRB-tilanne. Ja näin. Ja homma jatkunee. No. Osan sen voinut tallentaa, mutta no toisaalta mä sattun kuolemaan täällä Hidden Treasureissa, koska siellä oli semmonen ansa. Ansotettu huone, mutta täältä mä sain sitten Ignia ja sen pistin siihen mun voiteluöljyhommaan sitten. Joo. Ja nehän löytyi siinä matkan varrella justiinsa, että ois vaan pitänyt vähän olla silleen kahtelemassa niitä juttuja. No noihin nähtävästi pääsee näistä reiteistä ja tyylikkäästi hypättiin tuonkin yli. Niin ja siitäkin johtuu tämä hipareitten vähyys, kun juuri sattuu siihen ansaan lankeamaan. Mutta maan alla taistellaan. Eikä siinä kun säädetään ja kahtotaan miten tämä kyseinen pelijärjestelmä toimii. Joo. Piti vähän vilkaista, että olisiko täällä jotain erityistä kivaa. No hyvää yötä. Humppakummitus. Mitekään tää sittenkään. No? Kohtaan sen näkee, miten tuo oikein reagoituu tuo. Pitää vähän vaapukkamehua ja setvitään ton Mysenterin arvoitus. Ja hoplaa. Ja kummitus. Niin.
Katsotaan mitä tapahtuu. Onko tehnyt koko homman väärin? Sielläkö? Se on noinkin pieni. At last. Jahas. Hand it over and let's get out of here. Not so fast. We've a matter to discuss. Let me guess. Saatana. You gotta fly. You're about to tell me why you need the Sunstone so much more than we do. Then you'll change into an owl and whoosh. No idea where you got such a ridiculous notion. Ciri's safety is most important to me now. But I wish to talk to you about the future. My future. Totta kai. No Filippa on kyllä semmonen henkilö, että no... En sinällään osaa sanoa, että voisinko minä itse tavallaan luottaa. Tietysti se on kierkun paska, mutta... Pitäisikö vähän mielistellä tota keisaria päin? Katsotaan. Wouldn't worry. Emperor's got plans for you, I'm sure. Stop playing the jester and listen to me carefully. Once we've defeated the hunt and Ciri is safe, Yennefer's meteoric rise at the Imperial Court will come to an abrupt end. Which is wonderful from my perspective. I'm not interested in reviving the Lodge if I'm not to have the deciding vote. You're telling me this because... If I know even one bit, I expect that once we've defeated the Wild Hunt, you aim to slip out the back door with Ciri. To disappear into the wilds, correct? All very romantic. But perhaps instead of destroying the girl's life, you could take Yennefer with you and go. You want to take Yen's place at Amir's side. And at Ciri's. I think you understand it's inevitable, and I would truly prefer Yennefer to be far away when it happens. Holding her in the Imperial dungeon would be costly, and it would give the wrong impression. Any other words of wisdom, or can we go? You may go. I know you've things to do. I can find my own way back. Joo. Olisikohan tässä reitissä sitten ulos pääsy, kun kerran Geralt tänne kattoo ja portaatkin on ylöspäin. Wow. Wow. Verran on se soikka. Vähän. No. Kimurantimpaa oli näiden kanssa tapella ja taidan ehkä tietää mihin minä täältä saan tipahtaa, kun on kuitenkin se on varmaan se yksi pikku luola mikä tuli löydettyä. Vielä yhtä pientä kylää, jonka no alustavasti minä vaan tiedän, mutta katsotaan mitä on tuleman pitämään. Wow! Saakeli! Tossa on hyvin voinut olla jonkinlainen quick death juttu, mutta... Hoplaa. Myöskin täällä näkee suhteellisen hyvin tässä luolastossa, että... Vois ihan peruttaan laittaa. Muistaakseni kummitukset oli reliktejä. Nice. Oho, niitä oli 3 siis.
Joo, ja melkein henki menetettiin noittenkin takia. Vaapukkamehua suuhun ja voisi ehkä... Ahaa. Ihan jeessiä tavaraa. Veikkaa, että satulosta ei oo enää mitään hyötyä. Ja vois ihan huiksi ottaa tommosen Tirnalia hörpyn. Ja sitten vapukkamehua päälle. Vieläköhän tulee olemaan rauniota vai onkohan sitten jo se pudotus sitten? Plöts. Yes. Tuttu luola ja mansikoita nassu. Näin. Sinällään olisi ollut ehkä hyvä lopettaakin tää, mutta kun on vielä suhteellisen alus... No, semmonen joku 40 minuuttia nyt kasassa, niin... Ei muuta kuin Rogneen joku ripäisen hevosen selässä ja... Ei muuta kuin menoksi vaan päin mäntyä, perkele. Vitun kaakki. No, mikä helvetti sua vaivaa? Mitä järkeä tässä elikossa? Pahoittelut. Pahoittelut vaan hevosihmisille. Tietenkin teilläkin on niitä paskoja päiviä. No, sulle puhumassa, boss. Jotain näen ihan vaan... Joo, salveveen vuoksi myydä pois. No juu. Kaching, kaching, kaching. Hetkone, missä olikaan nämä hevostarvikkeet siinä? No juu. Ei muuta kuin pois. No jaa, no turha ton tavarat kahtelee. Salonkilonki. No niin. 4 tonnia rahaa peräti. Jees. Kaiken pitäisi olla retiisinä nyt, että... Ei... Jännää. Että voi noin vaan jonkun hevosen tuosta ottaa. Tai joo. No, tehdään tästä vähän pitempuolinen video kuitenkin. Kuitenkin oli mukamassa juhlimassa tätä 100 tunnin. Olisiko Sirillä mitään erityistä sanottavaa? Once you'd left Yen and me on the Isle of Avalon, what happened to you? What did you do? I traveled through time, space, different worlds. I saw houses of glass, ran with unicorns at the world's end. Even lived in an undersea kingdom for a time. Freedom. Always had a taste for it. I still do. So why'd you return? It was too much. I almost drowned in it. When everything is possible, it quickly becomes a lot less alluring. Traveling between worlds. What's it like? It's nice. Difficult? It was at first, but in time it became automatic, like riding a horse. Bet a lot of mages would love to learn to do it. I'm certain they would. But Avalark claims they've neither the knowledge nor talent. He spent 4 centuries learning to do it, yet can still only find and pass through pre-existing portals. I go wherever I please, whenever I please. So, need your advice about Yennefer. Very well. Ask away. The thing is, I'd like to take her somewhere once it's over. Someplace picturesque, beautiful even, where we can rest.
You've been almost everywhere. Also know Yen well. Any ideas? I was thinking Spala, or maybe Dolblathana. The first roadside inn you pass. Take her there. Pay for a month in advance. Carve "Do Not Disturb" into the room door and shut it behind you. Just like that? Just like that. Aika simppeli neuvo loppujen lopuksi. Eridan's located you time and again. How's that work? When I pass between worlds, I create a kind of shockwave. Anyone properly trained can sense it. That's how Avalok explains it, at any rate. He can do it too. So you shouldn't actually ever use your power. It's not like that. The impulse is stronger the longer my voyage. On short hops, the disturbance is practically imperceptible. I should go. All right, we'll talk later. Joo. Keskustellaanpa näiden muidenkin naishenkilöiden kanssa, mikäli niillä on mitään mitä sanoo. Geralt? Näköjään ei. Thanks, Yen. See you later. Oiskohan... No, tuollahan nää And truly, you could naikkosit. for 6 whole months. Why don't you tell me about the Emperor? He's apparently become terribly attached to you. Philippa, What? want a cracker? Mitä hittoa? What do you want? Farewell. Joo. What do you No want? perkele! En minä sun kanssa halua. Mokoma huuhkaja. Jeps. What can I do for you? Ok, ei ole Farewell, Rita. enempää enkä veikkaa, että Fringillakaan on mitään sanottavaa, joten avalaa. Margarita any better? I managed to accelerate tissue regeneration. She's feeling much better. In fact, we must bring Eridan here as soon as possible. Otherwise, I'm afraid these sorceresses of yours will start fighting amongst themselves. Once we use the Sunstone, what makes you think Eridan won't figure things out? I doubt he'll think the elves of the White Fleet suddenly long to see him. We can alter the signal emitted by the Sunstar. Unlikely Eridan will recognize its origin. It's not the only artifact to possess this power. There are others? Great. Now mind telling me why I had to scour Skellige looking for this one? The Sunstone was the easiest to find, believe me. Jahas. Mä haluan tuonne laboratoriahomman loppujen lopuksi viimeisenä. Tästä tuli näköjään pieni keskusteluosuus, mutta no, minun itseäni se ei haittaa. Kumminkin on niin kiinnostunut näistä kaikista nuoturihommista. What about you? Ready to let her live her own life? I shan't force her to do anything if that's your question. Charming world you and Elle have got. Could easily fall in love with the place. Tell me, how do you do it? Sit around playing flute, painting rutting unicorns and gorgeous landscapes, building ornately sculpted towers? And then you murder us, without batting an eye, without a hint of guilt. How? Do you humans feel guilt when you murder Enshe elves? Or dwarves? Or dryads? We are the same. Simply because we both firmly believe others are inferior. Tell me something more about Caranthir. Know him well? Know him? I reared him. Raised, don't you mean? No, Geralt. I began shaping him long before he was born. For centuries, I brought together pairs of elves manifesting certain abilities, those able to manipulate time and space. He is the result of these efforts. Caranthir, a golden child. Golden child who grew up to be a criminal. You imprisoned Ciri the first time you met her. Now you protect her while fighting against your own kind. Quite an about-face. First of all, I did not imprison her. She found me. It was her destiny. Yeah, sure. Get to the second of all. Why are you helping her? Because she is a danger. A mortal one. You look at her and see a human, a ward, a daughter even. I look and see the elder blood.
A power that can destroy the world. A power that must be kept from Eredin's power-addled hands at all costs. Admittedly, our motives differ. Yet in spite of that, we share a goal. So, you would be wise to trust me. Or at least try. No niin, nyt se suuri. Tää Anski itse uskoo, että tää on suuri, mutta veikkaa, että ei mitään lopullista merkitystä ole, kun tuo on ihan normaalina värinä, mutta katsotaan mitä tämä. I trust you did not make a mess. Didn't mention you were the ML Elves' chief source of knowledge about Ciri's abilities. I didn't mention many things. Fortunately, they're no longer important. Your experiments with the gene, Elder Blood, that's not important. I pursued those studies to protect Ciri. To protect Lara Doran's blood, in whomever's veins it courses. Joo. Mä menen tälle. Ran into someone at your lab. Did you know? A she-elf. Claimed you hate Ciri. So how's that fit you trying to protect her, whatever the cost? Not at all. You don't really expect me to confess my feelings to you, do you? Toisaalta ihan kiintoisasti reagoit. No joo. We found the Sunstone. Turvat kiinni ja Gelban's gift to Dillion of the menoksi Red vain. As legend has it, she never used the stone and Gelban died of sorrow. Won't keep Eredin waiting that long. It seems we've everything. We can go. Keep in mind, once we commit, there'll be no returning. Mennään vaan. High time we set sail. Undvik awaits. In that case, let's go. Okidoki. Ja kuinkahan monta feilaa? Se ollut hauska, jos olisi tullut, että tämä tehtävä. Fail. Tää tehtävä. Fail. Tämäkin tehtävä. Fucking fail. You will position yourselves on the cliffs. Here, and... Thank you. I believe we know how to form a circle. Even those of us who lack eyes for the moment. I simply wish to avoid... Oh, Geralt. We were waiting for you. Really? Seems to me you'd started already. We were discussing questions of a magic nature, nothing of great interest to you. Right. Because I'm just a simple witcher. Don't worry. Simplicity has a charm all its own. I sense some fucking around. You were about to explain your plan? It's simple. Which does not mean it will be easy to execute. I shall activate the Sunstone. If Caranthia answers the call, the Nagel Fair should appear in the bay shortly afterwards. The Lodge must then prevent the ship from returning to the world of the NL, while the Imperial fleet blocks its escape by sea. The 7th Imlet's Infantry Regiment under Duke Varatra must then board it. With your help, naturally. En välitä keisarista. Where will you be? Waiting in reserve. Niin If mä something tiedin goes sen. wrong, I shall react. Like a general commanding troops from a hilltop? Gonna signal us by horn or use messengers? Exquisite irony, but what did I do to deserve it? Have I given you cause to doubt my intentions? Ladies and gentlemen, less talk, more action, please. Sisters, we must scale the cliffs. Good luck. Plan's missing one important element. What about Ciri? Cyril will wait, at a safe distance from the Nagel Fair. Niinpä tietysti. Wild guess? Not what you had in mind. No, I wanted to go with you. That was my idea. But I won't allow it.
Far too great a risk. Ollaan Syrin puolella. Kyllä Syri on sen verran mahtava miekkaali, The että... right to order her around. Amusing. Jirel said the same thing, only at much higher volume. Yes. I do in fact have this right. For only I know how to activate the Sunstone, which I shall do on my terms or not at all. Ai vittu. Jirel recognized the strength of my argument. I have no doubt you'll do the same. Jirel, do you swear to stay on shore? Do I have a choice? Where are you going? For a walk. Or is that not allowed either? Because I could break my leg. Oh yes. The Elder Blood can be fiery. No jaa. Vois ehkä vähän vappulla hänen puoleen, vaikka oikeastaan tekis vaan mieli mätkästä That's that from tyyppiä my vähän. father. I beg to differ. Emir is a pragmatist, Ciri an idealist. An idealist? What are you talking about? Never mind. Time is short. If you wish to do something, brew your substances or whatnot, do it now. You won't get the chance later. I shall await you by the boats, amongst the soldiers. Yen, why are you here? To see you. Something happen? Not yet, but it might soon. We may not survive this. In fact, our chances are slim. En tietenkään halua, että Jennifer kuolisi tässä. Tietenkin. Haluaisin tietää enemmän, mitä nämä lauseet sisältää. Mutta toivottavasti mulla on nyt tää kolmas vaihtoehto tunnustaa olevansa oikein. Yen, try not to panic. Just doesn't suit you. I'm not panicking, just trying to be realistic. But that's not what I came to discuss. Listen to me. Once it's over, if we survive, I wish to leave, go far away, and I'd like you to come with me. Where? Wherever. To Povis, beyond the Dragon Mountains, Zerrikania even. As far as possible from politics, plots, and so-called high society. You? Dropping plots and politics for good? You're in your element in that world. It's your life. Time to start anew. I'll believe it when I see it. Even now you're up to your neck in it. Yes, but only to set matters straight. To be able to withdraw having retained the upper hand. What then? A small secluded hut with a flower garden to tend to? Why not, if that is what you dream of? We shall leave together. Go where we please, do whatever strikes our fancy. So? Coming with? Totta kai. Sanokoot fanit mitä sanovat. I'd go anywhere with you. Jennifer on The Geraltin answer I was hoping for. naekkonen, ei mikään punatukka Triss. And don't get killed, Witcher. Älä huoli, minulla on tallennuksia. Joo. Oikeastaan tää nyt enemmän tuntuu semmoiselta tilanteelta, että tämän jälkeen jos niin homma menee justiinsa tonne
tyypin luokse, Avalahin luokse, niin homma on sitten silleen, että ei ole enää paluuta, niin voisi oikeastaan tän jakson näivetyttää tähän. Tähän näin. Nilfgaardin leiriin ja... No. Homma alkaa oikeastaan suoraan tästä, koska... Veikkaan, että tästä kohdasta tulee olemaan semmonen, että tästä kun mennään tonne... Avalahin luokse, niin... Päästään törmäämään... No joo, niin päästään törmäämään johonkin vanhoihin tuttuihin. Mutta se on seuraava videon ongelma, joten ei muuta kuin morjes teille, humppa kuittaa.